tästä. Joo, ihan kuuntelun. Ottakaa vaan alkusoitto vaikka. Hän nostaa kantaa ja pelastaa, no armossa nautun kuulostaa. Hän rakastaa, ei tilan jätä, vaan milloinkaan. Tuo voima suuri on taivainen, vivulta haavoista Jeesuksen. Hän rakastaa. Jeesus, sä luonani, sua tarvitsen. On tie niin outo usein vaarainen. Tarvitsen sun henkes voimaa, joka kantaa. Ootan ain luonani Jeesukseen. Hän nostaa kantaa ja pelastaa, tuo armon sanan kun kuulostaa. Hän rakastaa, ei kukaan jätä, vaan milloinkaan. Tuo voima suuri on taivainen, vivuota haavoista Jeesukseen. Hän rakastaa, ja luulta pitää. Otan ain luonani Jeesukseen. On tie niin outo usein vaarainen. Tarvitsen sun henkes voimaa, joka kantaa. Otan ain luonani Jeesukseen. Hän nostaa kantaa ja pelastaa, no armon sana kun kuulostaa. Hän rakastaa, joudun vaan jättää, tuo milloinkaan. Tuo voima suuri on taivainen, vivuta haavoista Jeesukseen. Hän rakastaa, jouta pitää. Hän nostaa kantaa ja pelastaa, luo armon sanan kun kuulostaa. Hän rakastaa, ei pula jätä, voi milloinkaan. Tuo voima suuri on taivainen, vivuota haavoista Jeesukseen. Hän rakastaa, ja huolta pitää lapsistaan. Näillä reippailla sävelmillä ja laululla haluttiin toivottaa kaikki tervetulleeksi tänne salin puolelle, niin kuin sinne kameroiden taaksekin. Olette tosiaan kaikki tervetulleita tähän musiikki Jumalan palvelukseen. Nauttikaa olostanne ja sävelistä ja musiikista. Mulla on tässä semmoinen sana käynyt mielessä pari päivää vellonut tuossa, kun pelko. Tämmöinen vakava sana tällaiseen iloiseen musiikkijuhlaan, mutta uskon, että ei kukaan ole välttynyt sellaisesta kuin pelko elämässään. Meillä on jokaisella ollut monenlaisia. Korkean paikan kammo on yksi pelko, mutta tarkoitan lähinnä sellaista pelkoa, että mikä on niin kuin vähän läsnä useammin. Vaikka ei olla siellä uramme huipullakaan niin sanotusti tai korkeissa paikoissa, mutta sellainen jännitys ja pelko. Jännityskin on vielä eri asia. Muistan aikanaan, kun oli ravihevosia itsellä, käytiin pojan kanssa raveissa. No molemmat jännitti kovasti, niin sanoin pojalle monta kertaa, että älä anna jännityksen muuttua peloksi. Että kyllä niin kuin jännittää voi, mutta pelko on ihan eri asia. Ja jotenkin tuli mieleen, kun David, pieni paimen poika. Ajatelkaa,
Hän oli siellä ottanut leijonia ja niitä isompia elukoita, niin turvasta kiinni ja kaatanut niitä. Eihän ne uskonut tietysti, että Daavid oli paimenessa sitä tehnyt. Olin käymässä Korkeasaareskin muutama viikko sitten ja käveltiin mun vanhemman pojan kanssa. Niin sitä akvaarioa, sitä pitkin mentiin, niin ei kuultu mitään ääntä, niin tassutteli semmoinen 500-kiloinen iso leijona. Niin voi kuvitella, että tämä Daavidkin, minkälaisessa voitelussa voimassa oli, kun kaateli niitä käsin. Haluan sitä niin kuin sanoa, että jos siellä kameroiden takana tai täällä on ihminen, joka elää pelosta käsin tätä elämää, jopa uskovaisen ihmisen elämää, niin mä haluan sanoa, että Herra voi vapauttaa. Ja vaikka et olisi uskossa, niin laita käteen ristiin ja rukoile. Jumala voi vapauttaa. Ei meidän tarvitse kenenkään peleitä, vaikka tämä maailmakin myllistelee tällä hetkellä ja möyrii aika kovasti, mutta siirretään katseemme Jeesukseen. Hän auttaa meitä. Hän on luvannut. Täällä sanotaan ensimmäinen Samuelin kirja 17.45. Mutta Daavid sanoi filistealaiselle, sinä tulet minua vastaan miekan ja peitseen ja keihään voimalla, mutta minä tulen sinua vastaan Herran Sebaotin nimeen. Meille luvataan täällä. Asioita voi olla elämässä, mitkä tekee sitä pelkoa, me tehdään itse. Mutta Herra on luvannut vapauttaa. Herra tuntee ja tietää, mitä tekoa me ollaan ja mitä me tarvitaan. Rukoillaan tähän alkuun ja tuutko alkuun? Rukoillaan yhdessä tähän alkuun. Pyytää siunausta tähän tilaisuuteen. Ja Herra, kiitos, sä oot luvannut auttaa meitä ja olla meidän kanssa tänäkin aamuhetkenä. Ja siellä kameroiden takanakin, kuka mistäkin katsoo tätä. Ja täällä salissa olevia, Herra. Ja kiitos, ei kenenkään tarvitse olla pelon sekaisissa tunteissa, vaan kaikki saa oikein kokea vapautta, Herra, sinun nimessä tänä aamuhetkenä. Musiikin sanoin ja todistusten sanoin oikein, Herra. Jää siunaamaan kaikkia läsnäolijoita, Herra, ole meidän kanssamme täällä, niin kuin sä oot luvannut. Joo, Herra, kiitos totisesti, Herra, tästä päivästä. Kiitos, että me saamme pitää näitä veljiä, Herra, täällä mukanamme. Ja Herra, sinä siunaat ja varjat, sinä haluat kohdata meitä, Herra. Kiitos, kaikki valtias Jumala. Halleluja. Herra, sinun hyvyys. Sinä olet kaiken kunnioituksemme arvoinen, Herra. Oo, pyhä henki, kiitos, Herra, että sinä liikut täällä ja olet meidän kanssamme. Olet luvannut sanassasi, että missä on kaksi tai kolme koolla, niin siellä sinä olet mukana. Kiitos, Herra rakas. Halleluja. Siunaa laulut, siunaa sanat, siunaa jokaisen kuulija niin striimauksen takana kuin täälläkin, Herra. Kiitos, Isä rakas, että olet meidän kanssa. Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimessä. Amen. Annetaan niille vanhemmalle Hetmanille. Täällä on kaksi Hetmania tänään. Mutta hyvät tavatkin kehottaa meitä vanhempia kunnioittamaan. Niin annetaan Henry Hetmanille tämä alku tästä ja sitten esitellään nämä muut veljet täällä. Ihan hienoa, että saatiin Henkka tänne vähän tueksi ja turvaksi katsomaan vähän meidän nuorempien perää samalla. En tiedä, mitä tuohon nyt sanoisi, kun se jo vanhaksi nimittelee. Nykyään tätä nimitystä ei paljon käytetä, vaan iäkäs. Se on paljon niin kuin semmoinen laimeempi sana. Mä olisin ollut mielelläni kyllä ihan hiljaa, mutta Sanna sanoi, että kun sun kuva oli siellä keskellä, niin pakko sun on joku laulu laulaa. Ei nämä veljetkään jättänyt rauhaa, että ne sitten pyysi. Mä aina riskillä nykyään laulan, kun en mä näe näitä laulun sanoja kunnolla, kun pitäisi sanoa niin isoiksi ne saa. Mutta tämmöinen laulu tuli mieleen, jota mä en ole laulanut vuosikausia tuossa. Ajattelin laulaa, että on tosi kaunis laulu. Herraani pyysin luokseni, kun toiveet ei täyttyneetkään. Tässä Henkka aloitti tuon sillä tavalla hienosti, että puhui näistä pettymyksistä tai puhui pelosta, että mikä tulee. Ja monta kertaa ne pettymykset on just sitä myöskin, että ei ole kaikki täyttynyt ne toiveet, mitä meillä on, mutta onneksi rukoukset voi täyttyä. Ne ei liity toiveisiin, vaan ne liittyy siihen, mikä on Jumalan tahto meidän elämässä. Herrani pyysin.
kiitoksen sain, kuljen kanssasi ja johdan valkeuteen. Kun auringon ja tähdet myös kunnia taivaan sain, en rikkaampi nyt olla vois, en luotan lähdemään pois. Kaikesta kiitän Jeesusta, hän päivittäin siunauksen suo. Huokaus vain, hän on luonani ja parhaan avun tuo. Jos pyydät, hän saapuu myös luoksesi. Nyt lausu vain rukous. Joo, lausu vain rukous. On hienoa, että Jumala on kuulo etäisyyden päässä kaikkien ihmisten kohdalla. Hän ei katso henkilöä, vaan hän katsoo sydämen tilaa. Ja kun sinä vaikka pienen rukouksen Jumalan puoleen lausut ja sanot, Herra, auta minua tässä tilanteessa, niin hän sanoo, että avuksesi huuda minua hädän päivänä. Minä tahdon auttaa sinua, mutta sinun tulee kunnioittamaan minua. Me olemme kaikki huutaneet Herraa avuksi ja Herra on kuullut ja vastannut. Mä nyt poikkeuksellisesti niin veljen säästyksellä niin laulan täältä paikalta, koska tässä on kitara sähköisen johdon kanssa ja tätä on vaikea vähän siirrellä joka paikkaan, niin otetaan täältä. Tämä laulu on myöskin semmoinen rohkaisulaulu meille monille. Joskus voi olla synkkää. Mutta on hyvä muistaa, että silloinkin kun on sääkin, kun on synkkä, niin kuitenkin aurinko paistaa, vaikka me emme aina näe sitä. Näin sanotaan, et yö kun synkkä on, niin lähellä on nousu auringon. Ja synkkät
jos päivä paistaa, taikka yö tänään. Mua kohtaa Herra, sytytä mua niin, et sisimpääni yhty kiitoksiin. Ja Henkka. Tämä oli niin kuin vanhaa helluntai-kitarakuoroja. Ei tänä päivänä ei paljon enää. Taustoistakin on hieno laulaja ja taustattu hieno, mutta antaa hyvän lisämausteen. Kuule Allu, sulla on varmaan jotain sanottavaa. Mielenkiinnolla ootan, oliko meillä vähän samoja ympyröitä. No niin, rauhaa minunkin puolesta kaikille. Mulla on eilisestä, me oltiin eilen semmoisessa leiripäivillä, seurakunnan leiripäivillä, ja se siunasi mua valtavasti, kun siellä oli kaksi semmoista vähän toisella kymmenellä olevaa lasta, nuorta, ketä meni kasteelle, ja saatiin laulaa siellä niille lapsille, kun ne nousi sieltä kasteesta ylös, että mikä se laulu oli nimeltä? Päättänyt olen seurata Herraa, ja se oli jotain valtavaa, mä näin ihan niin kuin semmoisen niin kuin taivaan, olisi laskeutunut sinne alas, ja oli semmoinen todella siunattu hetki. Tulee mieleen, meillä romaneilla monesti on tämmöinen, että tiedetään liian hyvin hengelliset asiat, ja tässä oli viikko aikaa sitten, kun oltiin tuolla kadulla, ja sielläkin kohtasin nuoren ihmisen, ja kysyin siltä, että miten hänen hengellinen laita on, ja hän sanoi, hän tietää nämä asiat tosi hyvin, että hänellä on aikaa. Hänellä on aikaa kyllä tehdä ratkaisun. Hänellä on aikaa tehdä ratkaisu ja ei se ihan noin mene vaan, että meillä on aikaa. Voi olla hyvällä tuurilla ja hyvällä onnella, voi olla, että aikaa riittää. Mutta toinen kirja korintolaisille kertoo hyvin tästä asiasta. 6. luku, viimeinen jae. Ei, anteeksi. Miten mä löydän sitä? No kuitenkin, mä en nyt löytänyt sitä, anteeksi, mutta että sanotaan, että tänään on pelastuksen päivä. Me emme tiedä, mitä huominen tuo tullessaan. Halusin sanoa sille nuorelle ihmiselle, kenet mä kohtasin siellä samat sanat, että on, tänä päivänä on armon päivä ja tänä päivänä on pelastuksen päivä. Jos täällä on joku striimauksen takana tai täällä salissa, ketä ei vielä tunne Jumalaa, Jeesusta, niin on aika tehdä ratkaisu Jumalan puoleen. Tänään on pelastuksen päivä, huomisesta emme tiedä mitään. Kiitos. Otetaan vielä tässä ryhmänä vanha hyvä laulu, kun päästiin tällaisiin vanhoihin juttuihin mukaan, niin kun valoja maailman. Kiitos. 259. Henkka laulaa meille soolon sitten tähän. Laula Janne soolon. No, kaikki ollaan ranka innokkaita laulamaan näköjään. Joo, kaikki on ollut. Vaihtaisi pois.
Tässä laulussa. Mutta kun tämä nyt on hengellinen laulu, musiikkitapahtuma kautta konsertti ja tällainen, niin kyllä mä sanon, että laululla on puhutteleva asema ollut aina helluntaiherätyksessä. Ja tässä nämä veljet pitäisi vielä esitellä minun. Täällä on tämä nuorempi Herman Janne, Helsingin Bavarotti. Janne tulee seuraavaksi laulamaan ja kertomaan varmaan vähän, mitä musiikki hänelle merkitsee. Mä tiedän, että Janne vanhemmat on molemmat tehnyt äänitteitä, että tää on vähän niin kuin suvussa ja verissä tää lauluhomma. Mutta sanotaanko näin, että tänne kun ihminen tulee uskoon, niin se ei ole niin kuin viestikapulla tosta noin lykätään niin kuin tuolla yleisurheilukisoissa, että mene. Henkilökohtainen ratkaisu on tosi tärkeää uskon elämässä ja sitä kautta nämä laulutkin tulee tärkeäksi ja niin poispäin. Ole laulu, Janne, hyvä. Ja joo, sitten Jannella on äänitteitä tuolla. Kuuletteko Janne laulaa ekan? Siellä on halvalla CD:tä myytävänä sitten. Nuorta miestä, perheellistä miestä kannattaa vähän tukea. Mutta ole hyvä, Janne. No joo, Jumala armo ja rauhaa munkin puolesta kaikille. Ja tosiaan mä oon Janne Heitman tuolta Helsingistä. Ja kuulun sinne Olari helluntaiseurakuntaan Espoon puolelle. Ja siellä nyt jo useamman vuoden ollaan palveltu sitten. Ja silloin tällöin on saanut kutsun sitten muuallekin. Ja aina on menty, kun kutsu on soinut sitten. Kiitos kutsusta, että sain tänäänkin tulla tänne. Kiitos, kun tulit. Joo. Joo, tosiaan äänitettä on äänitteen saanut tehdä tuossa 2018 ja Sinut armahdetaan niminen CD-levy ja sitä on tuolla sitten tilaisuuden jälkeen myynnissä, jos haluaa. 10 € kappaleen ja 20 €. Niin lauletaan tässä muutamia lauluja ja haluan aloittaa tämmöisellä laululla, kun Vielä toivoa on. Kertoo tämän ajan keskellä siitä, että näyttää nyt miltä näyttää tämä tilanne, niin meillä silti on
on toivoa vielä tämän kaiken keskellä. Taivastumaa yötä peittää, joka hetkeä se täyttää. Värit vaihtelevat pian, jo ilta kun menee. Säteet auringon kun saapuu, pilvet synkät voitetaan kun on joku korkeampi, joka yksin hallitsee. Sitä ihmettelen, kun yksin kulkien, kuinka elo lyhyt täällä pienen ihmisen. Kirkkaudessa kysymyksiin vastataan, joihin vastausta hain mä päällä maan. Mut vielä toivoa on heikoimmalla, vielä toivoa on särkyneellä. Mut jos et toivoa nää, himmeä on määränpää, luota Jumalaan. Armon lupaus on väsyneelle, elon kolhuissa uupuneelle. Mut vielä toivoa on, vielä toivoa on, jokainen. Ihmissuhteet mieltä laatii, muuttumaan ne sinut vaatii. Erilaisuus uhkana, niin täällä huomataan. Tuhansilla kyyneleillä murrat elämäsi teitä. Sua silmät valvoo, salattainet mitään tee. Sitä ihmettelen, kun täällä kulkien, kuinka jaksaa rakastaa, vaik olen tällainen. Herra, pyydän, sulje minut sylisi, kätke minut sinun haavoihisi. Mut vielä toivoa on heikoimmalla, vielä toivoa on särkyneellä, mut jos et toivoa nää, himmeä on määränpää, luota Jumalaan. Armon lupaus on väsyneelle, elon kolhuissa uupuneelle, mut vielä toivoa on, vielä toivoa on jokaisella. Amen. Vielä toivoa on. Lauletaan seuraavaksi semmoinen laulu kuin Nöyrä kiitos. Isä sulle kaikesta tuon nöyrän kiitoksen, niin paljon antanut oot minun elämään. Siksi eteesi mä taas en hiljaa jää. Voin siinä luonas olla levähtää. Isä luonas tyyntä on, ei haittaa murheet maan. On sydämesi lämmössä niin turvaisaa. On käsi, joka kantaa voimallaan. On sydän, joka tuntee omansa. Sulle kertoa mä voisin,
toiveet pienet, suuretkin. Isä sulle kaiken toisin, kaikkeni. Pyyntö suurin on tää aina, mä että omas olla saan. Valta suuruuttasi tahdon kirkastaan. Sulle kertoa mä voisin, toiveet pienet, suuretkin. Isä sulle kaiken toisin, kaikkeni. Pyyntö suurin on tää aina, mä että omas olla saan. Valta suuruuttasi tahdon kirkastaa. Seuraavaksi semmoinen luku, olen löytänyt kotiin. Petri Ritarin äänitteeltä tullut tutuksi, jos joku. Kuunnan laulun tekstiä ja sanomaan, tämä on hieno laulu. Isä rakasti juuri minua, hän monta vuotta kotiin odotti. Sitä arvostanut en, eli niin kuin ihminen, joka torjuu kodin lämmön rakkauden. Isä vielä vastaan juoksee sitä, joka palaa kotiin takaisin. Torju ei isän sydän lämpimiin. Isä muistan sen suuren tyhjyyden, oli paha olla jotain. Tui ymmärtänyt en, että ilman sinua en voi löytää onnea. Minä tunsin olen vailla kotia. Nyt tiedän, rakkaus ei kuole, isä vielä vastaan juoksee sitä, joka palaa kotiin takaisin. Torju ei isän sydän lämpimiin. Thank you.
Isä vielä vastaan juoksee sitä, joka palaa kotiin takaisin. Torju en Isän sydän lämpimin. Tässä olen nyt, kotiin löytänyt, koska Isä jaksoi rakastaa lastansa odottaa. Olen juurillani nyt, oman paikan löytänyt, kaiken parhaakseni on Hän kääntänyt. Nyt tiedän, rakkaus ei kuole, Isä vielä vastaan juoksee sitä, joka palaa kotiin takaisin. Torju ei Isän sydän lämpimin. Aamen. Voin tuosta äänitteeltä ottaa semmoisen laulun kuin Eksynyt. Kertoo tästä ajasta, joko TV-välityksellä tai siinä internetin välityksellä seuraat, niin jos sinä kuljet ilman Jumalaa, ilman määrän päätä suuntaa oikeaa, niin on olemassa Jeesus, joka tahtoo sinun elämäsi muuttaa ja saada sinut perille taivaan kotiin eräänä päivänä. Jos sä kuljet täällä ilman Jumalaa, ilman määrän päätä suuntaa oikeaa, kynel silmin tyhjyyttäsi valittain itket niin, siis pysähdy ja katso Jeesukseen. Hän Jeesus on, ken kyyneleesi kuivaa. Hän sydän tuskaan lääkkeen ojentaa. Hän eksyneen suunnan osoittaa. Vain Jeesus on tie, totuus, elämä. Oi ystäväin, tahdon kertoa nyt tämän. Matkaa seurannut on katse Jumalaa. Jälleen Jeesus sua kutsuu elämään parempaa, et hän hylkää kutsua nyt Jeesukseen. Vai Jeesus tuntee sydämesi tuskan, sinut tahtoisi hän vapauttaa. Synnin kahleet kaikki katkeaa. Vain Jeesus on tie, totuus, elämä. Jälleen kyllä saat sä äänen hiljaisen. En sua hyljännyt, mä olen lapsonen. Tartu käteen Jeesuksen, hän johdattaa taivaaseen. Hän elämäsi muuttaa kokonaan.
hapuille. Ristin luonto löydät vastauksen. Vain Jeesus on tie, totuus, elämä. Hän Jeesus on, ken kyyneleesi kuivaa. Hän sydän tuskaan lääkkeen ojentaa. Hän eksyneen suunnan osoittaa. Vain Jeesus on tie, totuus, elämä. Hän eksyneen suunnan osoittaa. Vain Jeesus on tie, totuus, elämä. Jannelle hienoista lauluista ja katsotaan, miten tämä kokous menee, niin kun päästetään tämän Nymannekin on onneksi kaksi täällä. Jos oli Heetmanne ja kaksi, on Nymannekin. Tämä Kerava Pavarotti päästetään sitten lopuksi, mutta otetaanko Henkka sellainen vanha hyvä laulu vielä täältä, löytyy 155, olen matkalla vai? Matkallahan me ollaan vielä kaikki täällä, mutta Herra on luvannut me perilasti viedä. Otetaan tämä veli tässä. Mistä Henkka se on? Mikä äänenlaisu on taas? Kitarra. Tämä on kitarra. Kitarra. Olisiko A-mollista? Ei, se on auttava. Varmaan aivan. Muisti on hyvä, mutta se on lyhyt. Tää on oikeastaan Henkka äänittäjältä. Sopii hyvin tähän musiikkijuhlaan. Henkka on 70-luvulla Tuulan kanssa muistaakseni laulanut. Oliko se niin? Et kyllä kokemusta on tässä musiikkijuhlassa. Taivaskunnan keaa, laulu kirkkaammin luona.
kyllä nämä vanhat laulut on niin kuin sydäntä lähellä aina. Kent Nyman. Yes, sir. Olkaa hyvä. Kiitoksia. Sä teitittelit mua tuolla, nyt mä pääsen kostamaan. Saisiko Janne tuota siirrettyä? Mä en ole näin moderni kuin nämä nuoret miehet, mutta Jumalan armosta mennään sillä armolla, minkä Jumala on antanut. Siellä on tietenkin tausta, eikö ole? Mä tässä laulan yhden laulun sellaisen, mitä ei nyt ihan sellainen vanha, mutta jonkun verran tätä laulanut, ja mitä enemmän tätä laulaa, niin tuntuu, että tämä tulee vaan rakkaammaksi. Semmoinen kuin neuvonantaja, ja jotenkin niin tämä on ollut mielessä jo pitkän aikaa. Okei, sieltä miksi ja lähdetään liikkeelle. Hän luvannut on olla neuvonantaja. Hän Jumala ja rauhan ruhtinas. Hän lupasi myös aina olla veljeni. Hän huolehtiva on, hän on rakkaus. Mä luotin häneen, enkä pettynyt, sen kokenut on. Kin pitää, minkä ilmoittaa. Nyt kuinka häntä kiittää aina voisin, kun ei riitä sanat siitä kertomaan. Enemmän hän nyt on, kuin on ihmeet tämän maan. Hän on valtias, suuri kirkkaudessaan. Hän täyttää toiveet, haaveet aina parhaiten. Hän rakastaa mua tällaisenaan ja omanaan. Kaiken lahjaksi saan. Hän on mun aarteni, hän on suojani, väkevä kuningas. Hän aina on Herrani kaikkeni. Hän on Jeesus rakkaheni. Vain ihmettelin, miksi taivaan kuningas on tullut alas luokse ihmisen. Ja kun vertaa, kuka olen ja kuka hän on, silloin painuu pääni nöyrään kiitokseen. Enemmän hän nyt on, kuin on ihmeet tämän maan. Hän on valtias, suuri kirkkaudessaan. Hän täyttää toiveet, haaveet aina parhaiten. Hän rakastaa mua tällaisenaan ja omanaan. Mä kaiken lahjaksi saan. Hän on mun aarteni, hän on suojani, väkevä kuningas. Hän aina on Herrani kaikkeni.
kaikeni. Hän on Jeesus rakkahin. Enemmän hän nyt on, kuin on ihmeet tämän maan. Hän on valtias suuri. Kirkkaudessaan hän täyttää toiveet, haaveet aina parhaiten. Hän rakastaa mua tällaisenaan ja omanaan mä kaiken lahjaksi saan. Hän on mun armi, hän on suojani, väkevä kuningas, hän aina on Herrani kaikkeni. Hän on Jeesus rakkahin. No niin, tosiaan esittelyn paikka, ehkä nimeni on Kent Nyman, on sieltä Keravalta. Oikeastaan olen lähtöisin sieltä Tukholmasta. Muutimme Keravalle 2016 ja nyt tulee 5 vuotta Keravalla. Ja kyllä mun täytyy sanoa, 2 hyvää asiaa on täällä Suomessa. On suomalainen makkarasauna. Sitä ei nimittäin Ruotsissa niin hirveästi ollut, mutta makkaraa kyllä oli, mutta se oli sitä falukorvia. Siihen eikä koskaan oikein suostunut, mutta Suomen sinilenkki. Niin se on kyllä, joku saattaa sanoa, mutta se on nykyään niin huono se makkara. Mutta se, mä muistan, kun siellä joskus nuoruudessa syötiin sitä, niin se oli täyttä lihaa, mutta oli miten oli. Laatu on tällaista, se heikkenee heikkenemistään, mutta Jumala pysyy, Jumalan kiitos, hän pysyy samanlaisena. Onko meillä kaikki hyvin täällä? On niin hiljaista vakavaa porukkaa, että, mutta ei se mitään. Näillä mennään. Olemme täällä ihanassa kokouksessa ollut tähän asti ja olen oikein nauttinut siitä, kun Janne Hedman, tämä nuorempi Hedman, on laulunut täällä. Ja jotenkin mun täytyy sen verran vielä tästä nuoresta miestä sanoa sen, että mä ihailen aina näitä nuoria miehiä, jotka ovat täynnä tällaista nöyrää asennetta, ovat valmiit palvelemaan ja antamaan kaikkensa likoon Jumalalle. Eikö se ole jotakin valtavaa? Ja mä olen jotenkin näkemässä sen ja toivoisin ja rukoilin sitä, että Jumala nostaisi meidän lopun ajassa sellaisen armeijan, joka ei kumara vihollista, vaan jotka on asenteeltaan jo valmistautuneet siihen, että minä ja minun perhekuntani, me palvelemme Jumalaa. Me tarvitaan tällaisia nuoria, väkeviä miehiä ja myöskin naisia, jotka ovat valmiit astumaan muurin aukolle. Ja jotenkin tämän aikakausi on sellainen jännä aikakausi. Kun me seuraamme medialähetystä, mitä Afganistanissa tänä päivänä tapahtuu, ja oikeasti koko maailmanlaajuinen sellainen vyörytys on käynnistynyt, jossa ihmiset jatkuvasti ovat valitukseltaan ja ovat pelossaan ja ovat jollakin tavalla ahdistettuja. Eilen kun seurasin uutisia, niin panin merkille sellaisen ihmeellisen asian, kuinka tällainen mielenosoitus on päässyt valtaamaan. Olkimme sitten Kiinassa tai senaattorin torilla, tai missä pieni maailma, niin ihmiset kapinoivat. Ja te oikeinkin kuuluu tähän aikakauteen. Ihmiset eivät ole tyytyväisiä. Mutta kuulkaa, meillä on sanoma tälle maailmalle, tälle hukkuvalle maailmalle, ihmiskunnalle. Jeesus elää ja toivoo, ja hauta on tyhjä. Ajatelkaa, millen valtavalla sanomalla me olemme tänäkin päivänä liikkeellä. Hän pystyy muuttamaan olosuhteet, eikö totta? Ja välillä saattaa tuntua, että elämä ei hymyile. Se on vaan näin. Monta kertaa olemme siellä aallon pohjalla ja tuntuu, että tuleeko tästä mitään. Mutta hyvä uutinen sinulle, ystäväni. Kyllä tulee. Kun hän on meidän kanssamme ja hän vie meitä uskollisesti eteenpäin. Mä siirrän vielä varmuuden vuoksi tuon vesilasin pois, ettei se kaatu.
ihan innostumaan, niin tällainen sana, joka oikeasti laskeutui mun mieleeni, kun mä mietin tätä tilaisuutta. Ja se löytyy sieltä Joosuan kirjasta, sen ensimmäisestä luusta, ja sieltä ihan 9 ensimmäistä jakeeta. Mennään liikkeelle tässä ja luetaan nämä Jeesuksen siunatussa nimessä. Herran palvelija Mooseksen kuoltua sanoi Herra Joosualle, Nuunin pojalle, Mooseksen palvelijalle näin. Minun palvelijani Mooses on kuollut, nouse siis ja mene tämän Jordanin yli, sinä ja kaikki tämä kansa, siihen maahan, jonka minä olen heille, israelaisille, luvannut. Ja sitten tässä tulee tämä kolmas jae, joka on mun tällainen oikein lempijae. Täällä sanotaan näin. Jokaisen paikan, johon te jalkanne astutte, minä annan teille niin kuin olen Moosekselle puhunut. Maa erämaasta ja tuolta Liibanonista aina suureen virtaan, Eufrat-virtaan saakka, koko heettiläisten maa ja aina suureen mereen asti, auringon laskuun päin on oleva teidän aluettanne. Sitten jatkuu. Ei kukaan kestä sinun edessäsi kaikkina elinaikanasi. Niin kuin minä olin Mooseksen kanssa, niin minä olen sinun kanssasi. Minä en jätä sinua enkä hylkää sinua. Ole luja ja rohkea, sillä sinä jaat tälle kansalle perinnöksi sen maan, jonka minä heidän isillensä vannotulla valalla olen luvannut antaa heille. Ole vain luja ja aivan rohkea ja noudata tarkoin kaikissa sitä lakia, jonka minun palvelijani Mooses on sinulle antanut. Älä poikkea siitä oikealle, äläkä vasemmalle, että menestyisit missä ikinä kuljetkaan. Älköön tämä lain kirja sinun suustasi poistuko, vaan tutkiskele sitä päivät ja yöt, että tarkoin noudattaisit kaikkia, mitä siihen on kirjoitettu, sillä silloin sinä onnistut teillesi ja silloin sinä menestyt. Ja sitten jae 9. Olenhan minä sinua käskenyt, ole lujaa ja rohkea, älä säihkähdy, äläkä arkaile, sillä Herra sinun Jumalasi on sinun kanssasi, missä ikinä kuljetkaan. Onko aamenen paikka? Joosua on oikeastaan ollut minun elämässäni sellainen tärkeä henkilö. Voin varmasti sanoa joku 20 vuotta, 20 vuoden aikana tämä mies ja tämä kirja on ikään kuin ollut semmoinen jokapäiväinen rohkaisu. Kun seuraan Joosua, kun seuraan tämän palvelijan elämää ja millä rohkeudella mies lähtee liikkeelle, niin mun täytyy sanoa, että onko tässä meille kaikille esimerkkejä? Todella on. Mooses, Jumalan mies, oli kuollut ja hänen sijallaan astuu sitten Joosua, mies, joka oli kasvanut siellä Mooseksen jalkojen juurella, joka oli saanut nähdä niitä valtavia tekoja, joita Mooses teki kansansa parissa. Ja tämä mies nousee sitten ikään kuin manttelijan perijäksi. Mooseksen tehtävä oli erittäin tärkeä. Hänen tehtävä, niin kuin muistamme, oli vapauttaa Israelin kansan Egyptin orjuudesta. Mutta tämän miehen tehtävä oli yhtä tärkeä, oli asettaa nuorempi sukupolvi luvattuun maahan. Tässä me näemme kaksi asetelmaa. Emme voi niitä vastakkain laittaa, mutta voi miten äärettömän tärkeä tehtävä oli Joosualla. Aika oli muuttunut. Jumalan mies oli otettu pois, Mooses, ja hän ei päässyt luvattuun maahan, vaan siellä kerrotaan aikaisemmassa vaiheessa, kun hän nousi sinne, oli se Nebotin vuori, vuorelle, Nebon vuorille, ja hän sai vain katsella sitä luvattua maata sieltä vuoren huipulta. Mä olen joskus ajatellut ja miettinyt, miltä tuntui Moosekselta, kun hän ei päässyt sinne siinä vaiheessa vielä luvattuun maahan, vaan hän sai katsella ikään kuin kaukaa sitä maata, josta israelilaiset olivat vuosisatoja puhuneet ja kaivanneet. Nyt tuli uusi vaihe tullut. Nousee mies, jonka tehtävänä annettiin asettaa nuorempi sukupolvi. Ja niin kuin me muistamme, miten ikävällä tavalla Mooses ja myöskin se vanhempi sukupolvi
ei kukaan heistä päässyt luvattuun maan, paitsi kaksi miestä. Ja te muistatte, ketä ne oli. Joosua ja Kaaleb. Voi miten mä oon monta kertaa, kun mä oon seurannut vanhan testamentin näitä pyhiä miehiä, miten mä näen siellä sitä rohkeutta. Mutta Jumalan kiitos, Raamattu on erittäin, erittäin rehellinen kirja. Sillä myöskin näytetään Jumalan miesten ne heikot kohdat. Ja tässä me voimme itse kukin löytää itsemme välillä. Saatamme olla siellä vuoren huipulla joskus. Ja sitten ollaan siellä laaksoissa. Ja se ei ole mikään synti. Ei ole. Päinvastoin, niissä laaksohetkissä monta kertaa, niin Jumala kouluttaa meitä. Hioo sen kuonan pois meidän elämästämme. Ne terävät kulmat, jotka saattaa monta kertaa olla itsellemme ja myöskin meidän ympäristölle haitaksi. Mutta Jumala on kaukaa viisas. Mutta tässä kun ollaan Jordanin virran rannalla, nuori sukupolvi, Joosuan johdolla ollaan ylittämässä sitä sinne luvattuun maahan menoa, niin on ihana lukea, missä hengessä lähdettiin valtaamaan sen uuden maan. Ei lähettykään kaikensa menettäneenä tai masentuneena tai pelon vallassa, vaan siellä sanotaan Joosuan kirja sen 4. luvussa, taistelun valmiina lähtiin liikkeelle. Amen. Taistelun valmiina. Eli asenne oli jo siellä, mitä miltään vahtavillaan voi olla ihmisellä. Että minä lähden voittamaan tämän maantolkan. Mä en lähdekään kumartamaan ketään vihollista tai tappio maku suussa. Oli noussut sukupolvi, jolla oli toinenlainen ajatus ja mentaliteetti ja asenne. Ja kun me katsomme sitä vanhaa sukupolvea kaikilla kunnioituksella, niin kyllähän Mooseksella oli tehtävää. Ja monta kertaa ihmetteli ja sanoi Jumalalle, minä en jaksa enää. Ja varmasti Jumalakin oli väsynyt siihen, kun ainainen sellainen valitusvirsi soi. Mikään ei ollut hyvää. Aina oltiin tyytymättömiä. Aina oltiin siellä napinan kadulla. Mutta nyt nousee uusi sukupolvi, joka on täynnä taistelun mieltä. Ja Raamattu kertoo ihanalla tavalla alkulähteen, kun lähdetään sinne Jordanin yli ja voittamaan sen maan. Kyllä siellä oli vihollisia. Se todellisuus oli siellä. Ei se ollut vain helppo, että minä lähden ja valloitan sen maan. Siellä oli vastustusta ja siellä oli heimoja, jotka eivät ollut ehkä niin kiinnostuneita antamaan sen israelaisille. Mutta he menivät. Ja heillä oli mieli, että minä valloitan tämän maan. Ja siellä Jumala nostaa Joosuan, Jumalan miehen, voimiten valtava Jumalan mies ja mikä henki oli tässä palvelijassa. Nöyryyttä täynnä, rohkeutta täynnä, visioita täynnä. Ja mä olen ajatellut tätä aikaa, kun me elämme, kun tämä korona-aika täällä jyllää ja tuntuu, että Jumalan kansa tänä päivän hetkenä, Suomen Sion, on ikään kuin ottanut askeleita taaksepäin. Ystävät, ei näin. Vai nyt tulisi jos milloinkaan Jumalan kansan, helluntai-kansan saada takaisin se helluntai-henki, mikä meille on tunnusmerkkinä. Ei vaan laulut, ei vaan nämä kaunit vanhat laulut, vaan se helluntai-henki, ystävät. Se periksi antamaton henki, joka ei pelkää eikä kumara mitään. Ja olen näkemässä sen, kun seuraan Jannen kaltaisia miehiä, niin miten iloitsen siitä, kun on nousemassa nuori sukupolvi, joka on valmis laittamaan kaikessa likoa. Ja tässä on, kuulkaa meille vanhoillekin, jotka olemme olleet pitkän ajan kentällä, olemme tehneet pitkän päivätyön, niin annetaan sijaa, kuulkaa, kun nuoret tulee. Ei suljeta ovia niiltä, vaan annetaan niille enemmän sijaa meidän toiminnankin keskellä ja uskalletaan uskoa siihen, että tuleva sukupolvi on parempi kuin vanhempi sukupolvi. Ei millään loukkaalavalla tyyllä puhun, vaan se, että se uskon henki
mikä mä näen kuitenkin, mä ihailen näissä nuorissa, se pelottomuus, se rohkeus, se into, se rakkaus. Ja monta kertaa täytyy itsekin ihan tehdä parannusta, kun näillä vanhoilla eväillä mennään aina eteenpäin. Jumala haluaa antaa meille jotakin uutta. Hän haluaa antaa meille tänäkin päivänä asenteen, mikä on Joosuan kaltainen asenne, joka ei aina näe niitä vastonkäymisiä tai vihollista, ainakin jälkeläisiä. Vielä tänäkin päivä hetkenä Jerikon muurut kaatuu. Joo. Ja vielä tänäkin päivän hetkenä on voitettavissa Ainin kaupungit. Niin. Me emme ole hukas, rakkaat ystävät. Meidän takanamme on, kuulkaa, sellainen henkilö, Jeesus Kristus itse, joka takaa sen, että me pärjäämme ja me selviämme loppuun asti. Vaan on siitä kysymys, mitä sinä tahdot tänä päivänä. Millä asenteella sinä tahdot tänä päivänä lähteä liikkeelle. Ja kun seuraan Raamatun henkilöitä ja erikoisesti Joosuan kirjan sanomaa, miten se on ajankohtainen tänä päivänä. Kirja, joka on kirjoitettu satoja vuosia sitten. En tiedä, varmasti Henkka voi sanoa, minä vuonna Joosuan kirja on kirjoitettu. Mutta voi miten ajankohtainen sanoma on Joosualla meille tänä päivänä annettavana. Voi miten ajankohtainen tilanne tänä päivänä tulisi olla myöskin meillä Jumalan lapsilla, että me ymmärrämme tämän ajan, missä me eletään. Että me vedään näitäkään tilaisuuksia ikään kuin jollakin vanhalla eväillä tai rutiinilla pois se meistä. Vaan että Jumalan henki voisi tänäkin päivänä varustaa sinut ja minut, jotka olet myöskin pitempään aikaan ollut uskossa. Olet tehnyt pitkän päivätyön. Ehkä on monta kertaa myöskin hiipunut väsymys. Kun et ole saanut kokea mitään uutta pitkään aikaan. Mutta kuulkaa, Jumalan taivas on täynnä tuoreita eväitä. Jumalan taivas on täynnä uutta voimaa. Jos me vaan tahdomme, se on meistä kiinni, ystävät. Me voimme sulkea meiltä itseltämme Jumalan mahdollisuudet. Eikö totta? Mutta me voimme myöskin ikään kuin laukasta liikkeelle sen Jumalan antaman lupauksen ja Jumalan voiman sillä, että me antaudumme hänelle päivittäin, hetkittäin. Että meillä olisi tuore kosketus hänen maailmoistaan. Mitä me kaipaamme tässä ajassa? Mä olen viime päivinä saanut oikein tehdä parannusta monesta asioista. Olen sanonut Jumalalle, on ollut sellainen taivaskaipaus. Olen kaivannut jo kotiin, taivaan majoihin, kun tuntui tämä aika niin uuvuttava. Ja pelkokin valtaa, kun on kasvavia lapsia vielä, niin miten heidän tulevaisuus? Nämä on ihan inhimillistä. Mutta silloin aina Jumalan henki jollakin tavalla sitten lohduttaa ja sanoo, Kentti, ei vielä. Vielä on paljon maata valtaamatta. Kuulkaa, meillä on vielä paljon tekemistä. Tuolla ulkona, kun menemme tämän rukoushuoneen ulkopuolelle, siellä on sieluja, jotka kaipaavat kosketuksen. Ihmisiä, jotka ovat yksinäisyydessään, toivottomuudessaan, pelon vallassa. Sinulla ja minulla tänä päivänä meillä on sanottavaa tässä ajassa. Meillä on sanoma, joka voi muuttaa ihmisen olosuhteet. Joka voi siirtää ihmisen sieltä pimeydestä valkeuteen. Toivottomuudesta toivon kadulle. Tämä sanoma, jota me julistamme, se on sanoma, joka ei koskaan vanhene. Hallelujaa. Tämä on sanoma, joka on tuore vielä tänä päivänä, joka puhutteli vielä tämän päivän modernia suomalaista. Tämä sanoma on sanoma, joka voi pelastaa. Ajatelkaa, minkälaisten isojen asioiden ympärille me pyörimme tänäkin päivän hetkenä. Mitkä voimavarat meillä on hallinnassa, jos me vaan tahdomme ottaa vastaan sen, minkä Jumala meille tarjoaa tänäkin päivähetkenä. Kun menemme hiukan taaksepäin historiaa ja ihan laskeutui mieleen eräs tapahtuma täältä 4. Mooseksen kirjasta, kun Mooses lähettää ne 12 vakojaa, tuttu Raamatun kertomus meille.
Mä olen tätä Raamatun kertomusta lukenut usean kerran ja aina mä ihmettelen yhtä asiaa, miten monenlaisia ihmisiä myöskin siellä Jumalan valtakunnassa ja Jumalan seurakunnassa on. Tässä Jumala lähettää Mooses lähettää 12 vakojaa ja he lähtevät sitten tälle reissulle vakoilemaan sitä uutta maata, mihin olivat menossa. Ja he olivat siellä 40 päivää ja kun he palavat sitten takaisin, niin se raportti, mikä sitten tulee sieltä Moosikselle ja silloiselle koko seurakunnalle, niin se oli mitään surkeampi kuin koskaan olla voi. 10 miestä sitten jakaa sitä raporttia ja siellä kerrotaan, se maa-alus oli valtavan hyvä ja siellä oli ihanat kaikki olosuhteet ja se raportti alkaa tosi hyvin, mutta sitten kun se raportti etenee, niin synkkenee mistään. Ja siellä sitten tulee jo se todellisuus esiin. Nähtiin jopa Anakin jälkeläisiä ja niin poispäin. Mutta se, mikä mua tässä pysäyttää, on se asenne, millä nämä 10 miestä oli. Ja millä tavalla he näkivät ne olosuhteet siinä luvattussa maassa. Sanotaan tällä tavalla. Se maa, jota olemme kierrelleet ja vakoilleet, on maa, joka syö omat asukkaansa. Ja kaikki kansa, jota me siellä näemme, on kookasta väkeä. Näemmepä siellä jättiläisiäkin, Anakin jättiläisheimon jälkeläisiä, ja me olimme mielestämme kuin heinäsirkkoja. Sellaisia me heistäkin olimme. Tällaisen raportin annetaan sitten Moosekselle, ja sillä oli hirvittävät seuraukset. Sellaiset kohtalokkaat seuraukset, joka aiheutti sen, että se vanha sukupolvi ei päässyt luvattumaan. Ajatelkaa, miten tärkeä on, millä asenteella me olemme liikkeelle myöskin tänäkin päivähetkenä. Millä tavalla sinä ja minä me näemme itsemme siellä Jumalan edessä. Tai siinä tehtävässä, mikä Jumala on uskonut. On hyvä joskus jäädä miettimään ja päivittämään myöskin omaa palvelustehtävää. Missä mennään, Herra? Mitkä on mun asenteet, kun mä katselen tätä maailmaa, kun mä katselen koronaa? Kun mä seuraan medialähetystä? Kun siellä arjen keskellä tulee ne monet vaikeudet ja ne haasteet, missä muodossa ne lienee tulekaan, niin mitkä ovat meidän asenteet? Näemmekö niiden vaikeuksienkin ja myrskyjen keskellä Jumalan mahdollisuudet? Niin kuin tässä nämä 10 rohkeaa miestä näkivät itsensä niin kuin heinäsirkaksi. Mutta Jumalan kiitos, löytyy 2 miestä sen dusinan parissa, Joosua ja Kaalebe. Ja kun he kertovat sen saman asian, minkä he näkivät ihan samalla tavalla kaikki tilanteet. He näkivät jättiläiset, he näkivät sen maan haasteet, mutta he näkivät toisella tavalla sen totuuden. Ja siellä sanotaan näin. Älkää vain kapinoiko Herraa vastaan, älkääkä peljetkö sen maan kansaa, sillä heille ei ole meilikon suu palaksi. Heidän varjilansa on väistynyt heistä, mutta meidän kanssamme on Herra, älkää te heitä peljätkö. Onko tämä aaminen paikka? Hallelujaa, kiitos Jumalalle. Eli nyt oli 2 miestä, jotka oli toisella hengellä varustettuja. Nähtiin asiat, sen todellisuuden, mutta mitkä oli asenteet? Vau. Oi, jos Jumala antaisi meille tänä päivänä tätä samaa asennetta, jota oli Joosualla, jota oli Kaalepilla. Ja tämän seurauksena pitää jälleen muistaa, oli juuri se, että nämä 2 miestä pääsivät luvattuun maahan. Amen. Kuulkaa, ei anneta periksi. Ei vaivuta synkkyyteen, ei paineta meidän päämme. Niin kuin me oltaisiin häviön puolella, ystävät, me olemme voittajan puolella. Sanokaa mun perästä, me olemme voittajan puolella. Nyt mä tahallaan tässä vähän aivopesen teitä, mutta ei se haittaa. Hän on
tänä päivänä muuttumaton Jumala. Sama Jumala, joka vei sen nuoren sukupolven luvattuun maahan. Kiitos Jumalalle. Tuo sama Jumala, joka antoi tuon asenteen Joosualle ja Kaalebille. Tuo sama Jumala toimii myöskin täällä meidän keskellämme, täällä Riihimäillä, tässä rukoushuoneessa kotikirkolla. Jumalan kiitos siitä. Hän on muuttumaton Jumala. Sen tähden Jumala haluaa, kuulkaa ystävät, helluntai kansa. Hän tahtoo nostaa meidän katseemme näkemään Jumalan mahdollisuuksia. Amen, Janne. Hyvä. Ja hän haluaa ikään kuin tämän ajan keskellä yhä enemmän virittää palavaksi meidän hengellisen, sisäisen hengellisen elämän. Ettei vihollinen pääse niin meitä jujuttamaan tai valettelemaan, että peli olisi jollakin tavalla menetetty ja hänellä olisi valta. Jumala on yläpuolella. Ja hän antaa vielä tänä päivänä käskyn, miten mennään ja kuinka mennään. Jumalan nimi olkoon siitä ylistetty. Mä olen viime aikoina miettinyt paljon tätä omaakin palvelustehtävää ja into on kyllä kova. Ja jotenkin mun rukous olisi tänä päivänä, on ollut jo pitempää aikaa, Jumala nosta niitä nuoria miehiä, niitä nuoria naisia. Ja täällä on nuoria tänä päivänä, mä haluan viestiä teille yhden asian. Haluan sanoa teille yhden asian. Olkaa voimakkaita tässä ajassa. Astukaa esille. Ottakaa se paikka ja se armoitus, jonka Jumala on teille itse kullikin uskonut. Koska te nuoret olette tulevaisuuden seurakunta. Ja sitten kun me vähän iäkkäämät ja anteeksi vanhemmat tai millä nimellä kutsutaan sitten, kun se aika on tullut, että meidän palvelustehtävä syystä tai soisesta päättyy, niin siellä olisi tilalle nuori, voimakas, Jumalan henkeä täynnä nuoriso, joka astuu esille ja lähtevät valloittamaan. Jotenkin olen kaivannut nähdä tätä Suomen Siionin keskellä. Ja sydämeni on aina palannut evankeliumin sanomalla. Tulee varmasti palaamaan loppuun asti. Kun olen evankelista, olen evankelista. En ole mikään raamatotunnin pitäjä. Oikein kammoksun aina näitä hetkiä, kun olen täällä mikrofonin takana ja pitää päättää sunnuntai kokous. Se on mulle niin kuin sellainen kauhun paikka. Kun olen evankelista, niin se on jotenkin, se aina menee siihen, että siis sielujen voittamiseen. Ja halusin nähdä, että vielä täällä rakkaassa Suomen maassa tulisi sellainen herätys, niin kuin joskus aikoinaan oli. Niilo Ylivainion aikoina ja monet muutkin rakkaat, ihanat veljet ovat siellä Herran luona kaikilla kunnioituksella. Mutta tänä päivänä on uudet haasteet. Tänä päivänä on suuremmat odotukset myöskin Jumalan seurakunnalla. Emme voi enää turvata niihin vanhoihin eväisiin. Vaan jos sinä ja minä täällä tänä päivänä, jos meidän kaipauksemme on, että Jumala, anna mulle jotakin tuoreutta. Anna mulle uusi voimakas henki. Anna mulle uusia visioita. Anna mulle uusia näkyjä nähdä tämän hukkuvan maailman. Niin tämä on jotain sellaista, mihin Jumala henki meidät haastaa tänä päivän hetkenä. Me emme voi enää luottaa siihen, että se menneisyys jollakin tavalla korjaa tämän nykytilanteen. Kyllä mä uskon, että Jumala, joka on myöskin tuoreuden Jumala, hänellä on paljon annettavaa meille tänä päivän hetkenä. Ja hän tahtoo antaa juuri sitä, mitä sinä kaipaat tänä päivän hetkenä. Hän tahtoo täyttää ne toiveet ja ne haaveet, jotka sulle ehkä on tänäkin päivän hetkenä. Ja jos olet tyytyväinen siihen, että voit vaan olla ja istua siellä rukoushuoneen penkillä ja kuunnella, okei, se on sinun valintasi. Mutta jos sydämessäsi on tänä päivän hetkenä kaipaus, jano, Jumala kohtaa mut täällä tänä päivänä, anna mulle jotakin uutta. En halua enää vaeltaa niitä, eikä syö niitä vanhoja eväitä, vaan haluan kokea jotakin uutta, niin tänä päivän hetkenä Jumala pystyy antamaan se sinulle. Jos sinä tahdot. Jeesuksen siunatussa nimessä.
Noustaan kaikki ylös tähän vielä ja rukoillaan. Tulitko Henkka mun kanssa tänne rukoilemaan? Ja haluan ihan ensimmäisenä kysellä, jos täällä tänä päivänä on joku ihminen, joka... Joo, kiitos. Rukouspyyntö jätettiin. Tämän puolesta rukoillaan. Haluan ensinnäkin pyytää, jos täällä on joku tänä päivänä, joka haluaa kohdata Jeesuksen. Haluat tulla uskoon. Ja olet ajatellut, että Jumala tänä päivänä olet puhunut minulle, niin jos täällä on joku sellainen ystävä, niin nosta käteesi merkiksi Kristukselle. Jos haluat tulla uskoon, niin me rukoilemme täällä sen puolesta. Löytyykö täällä ketään sellaista ystävää? Löytyykö täällä niitä, jotka haluavat tänä päivän hetkenä, olet kokenut sen, että Jumala on tänä päivänä koskettanut, kohtaa minut täällä tänä päivänä. Olkoon sitten asia mikä tahansa, olkoon sitten terveyden puolesta tai uudistuksen puolesta, mitä tahansa, niin nosta myöskin käteen. Nouse useita käsiä. Kiitos Jumalalle. Hän on täällä, siellä Jumala näkee. Myöskin siellä ylhäällä Jumala näkee meidät jokaisen. Mä luen vielä tämän rukousaiheen, tämän rukouspyynnön, ja sen jälkeen me Henkan kanssa täällä sitten rukoillaan. Rukoillaan terveyttä Jaanalle. On sairastunut syöpään. Rukoillaan voimia hänelle ja hänen läheisilleen. Sitten on toinen rukousaihe. Rukoillaan pelastusta ja terveyttä erään veljen puolesta, joka on sairastunut syöpään. Kannetaan Jumalan eteen koko hänen perhekunta. Oi Kristus. Tänä päivänä on paljon, kuulkaa, murhetta. Jumalan kansan keskellä on paljon asioita ja tilanteita, jotka rassaa ja se jotenkin sitten lyö. Mutta tänä hetkenä me saamme kantaa nämä ystävät nyt. Ja nyt me koko seurakuntana oikein ojennamme kädet tätä rukouspyyntöä kohtaan ja me rukoilemme nyt, että parantava voima saisi kohdata. Jeesuksen nimessä, Isä, me kiitämme siitä, että meillä on elävä Jeesus, joka tänä päivänä voi vaikuttaa ja toimii sanansa ja henkesi kautta. Herra, kiitos siitä, että sä näet, Herra, tämän rukousaiheen. Näet nämä sairaat potilaat, nämä henkilöt, jotka ovat pyytäneet apua, Herra. Me pyydämme, Isä, että parantava voima, terveksi tekevä voima voisi vaikuttaa niin, Herra, että ihmeitä tapahtuu Jeesuksen siunatussa nimessä. Ja me kannamme heidät jokaisen sinun kasvusi eteen tänä päivähetkenä. Näet myöskin ne omaiset, jotka siellä ovat, Herra, heidän rinnallaan. Herra, kuinka se koskettaa ja vaikuttaa koko perhekuntaa, sukukuntaa. Me Jeesuksen nimessä jätämme heidät jokaisen tänä päivähetkenä sinun siunavien käsien alle, Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Herra, näet myöskin nuo kädet, jotka nostettiin, Herra, merkiksi, ei meille ihmisille, vaan merkiksi Jumalalle, että Jumala vastaa minulle, näet minun asiani, näet minun tilanteeni, näet minun arkeni, näet kaikki, mitä mä tällä hetkellä kannan, niin Jumala, kosketa sinä nyt, täytä uudella voimalla, täytä pyhällä hengellä ja tulella, Herra, anna uusi voimakas henki, niin kuin oli Kaalepilla ja Joosualla, Herra, meidän jälleen saada kokea sitä helluntai henkeä, sitä helluntai Jumalan voitelua, mikä eräänä päivänä vuodatettiin, anna se toimia täällä tänä päivän hetkenä, että kuulijakunta saisi kokea, että Jeesus itse hoitaa meitä täällä tänä päivän hetkenä, Jeesuksen nimessä. Kiitos Jeesus. Halleluja. Kiitos Jeesus. Me tiedämme, sinä olet suuri Jumala. Me tiedämme sen, että sinulle on kaikki mahdollista taivaassa, mutta myös maan päällä. Sinä voit tehdä mahdottomia tekoja, Herra, meidänkin keskuudessamme ja niiden keskuudessa, jotka kuuntelevat ja katselevat tätä tilaisuutta Jumalan palvelusta. Herra, me rukoilemme todella sitä, että kohtaa ihmisiä heidän tarpeissaan. Herra, sinä näet, että on janoa sydämissämme. Sinun henkesi, pyhä henki, on koskettanut meitä tässä tilaisuudessa. Ja me haluamme sanoa, me janoamme enemmän sinua. Me janoamme enemmän sinun tekojasi. Me janoamme sinun läsnäoloasi vielä voimallisemmin, Herra, että armolahjat toimivat keskuudessamme. Ja niiden kautta sinä välität yliluonnollisia tekoja, mitä Jumala vain voi tehdä. Kiitos tästä päivähetkestä, minkä olet antanut. Kiitos tästä ihanasta tilaisuudesta, Herra, jossa me olemme saaneet olla. Ja kiitos, että jokainen saa kokea, Herra, että hän on saanut ja saa jotakin Jumala sinun maailmastasi. Herra, sinä olet ylistettävä. Herra, me kiitämme sinua, me palvomme sinua. Suuri ja väkevä sinä olet. Ja kiitos, että me olemme saaneet kutsun eräänä päivänä, Herra,
Sinä olet löytänyt ja pelastanut meidät. Ja kiitos, että tämä pelastus on täydellinen pelastus, koska sinä et jäänyt kalliohautaan, vaan sinä nousit kuolleista. Ja sinä astuit isän oikealle puolelle ja sinä rukoilet seurakuntasi puolesta. Ja me tiedämme sen, että taivaalliset voimat ja taivaalliset persoonat, kolmiyhteinen Jumala, on meidän keskellämme ja vaikuttaa niitä tekoja tässäkin hetkessä. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Täällä meidän ryhmä varmasti laulaa joitakin lauleja. Täällä muuten alttari on avoin, jos haluat kokea sitä, että haluat kaipaa esirukousta, niin tän ihan etupenkille. Täällä vanhemmistoveljet ja minä ja varmasti Henkkakin palvelemme mielellään teitä. Siunosta teille jokaiselle.